Tämä on mielenkiintoinen tilaisuus tämmöistä jo. Ehkä Suomessakin järjestetty, ainakaan mä en ollut itse mukana. Saadaan vähän tilannekatsausta siihen, että mitä Suomen kiekossa tällä hetkellä tapahtuu ja yleensäkin niin kuin kansainvälisessä lätkässä ja mitä sitten ehkä tämän kauden aikana tulee tapahtumaan. Tervetuloa tähän juttuun. Täällä on kova kokoonpano. Jalosen Jukka, Kärppä, Mampa, IFK. Kapitaano, maailmanmestari vielä tällä hetkellä, ehkä vielä parin vuodenkin päästä, Jere, Sallisen Jere, Jääkiekkoliitto, nuorten maajoukkueiden GM, Kimmo Oikarinen. Sinällään kiva, että tämmöistä yhteisöllisyyttä, ja kiitos vaan Elisalle ja yhteistyökumppanille siitä, että tämmöinen saatiin järjestettyä ja saadaan niin kuin jollain tavalla päivitettyä tätä, että missä me mennään. Kuuluuko tämä ääni sinne? Kuuluu ja kuva näkyy komeasti. Oi, oi. Ehdottomasti kannattaisi enemmän näitä käyttää. Kuitenkin, jos pitää olla fyysisesti läsnä jossain tilaisuudessa, jossain tapahtumassa, niin se rajoittaa aika paljon osallistujia, ei pääse paikalle välttämättä kaikki vaikka haluaisikin, niin tätä kautta sitten pystytään vähän isommalle, laajemmalle ryhmälle jotain asioita viestimään. Uskon, että tämä jättää pysyvyyden myöskin sille, että näitä videopalavereita tullaan jatkossakin jollain tavalla järjestämään. Tässä johtamistakin tarvitaan, sitten pelkkä itseohjautuvuus ei sitä taas riitä kuitenkaan. No toi joukkueesta. Juuri niin, ei varmaan täällä Videra-tiloissa ja Elisan johtamisessa, niin kyllä itseohjautuvuus on tärkeä, mutta ei se ihan riitä. Puhutaan koko ajan, miten pystyttäisiin kehittämään niin kuin voittavia joukkuepelaajia. Nimenomaan joukkuepelaajia. Meillä on A-maajoukkueessa yksi arvo on semmoinen, että autetaan, rohkaistaan, kannustetaan sitä, joka apua tarvitsee jäältä ja jää ulkopuolella. Joukkueessa tehdään yhtenäisen. Joukku on saanut tehtäväksi ja lukee yhden kirjan. Mikä kirja? Semmoinen kuin Raise Your Game. Ja tällaisilla asioilla pyritään nimenomaan nyt sitä yhteishenkeä ja sitten loput onkin sitä kuulumisia ja niitä. Hienot puitteet meillä on nyt täällä Videralla tehdä näitä. Kiitos sitten Pasille Mäenpään Pasille, että hoiti nämä fasiliteetit kuntoon. Me naulattiin finaali kotiin siinä. Jere hoitaa maalin takana kamppailu ja kanukkipakki on ihmeessä ja ihmeen peukalo ilman mailaa. Ja sitten tulee toi Savinainen siihen irtokiekkoon ja sitten Jere ja mörkö maalin eteen. Ja siitä Savinainen syöttää toisen pakin jalkojen välistä. Mörkö panee kiekko yläkulma. Okei, mutta kiitos teille, ketä olette mukana. Kiitos. Pykää terveenä. Kiitos. Tähän kaukalon äärellä. Mä uskon, että tommonen tilaisuus, että jokainen saa kysyä mitä tahansa, niin se vie varmasti niin kuin Suomi kiekko eteenpäin. Toimi mun mielestä tosi hyvin, että voisi käyttää enemmänkin.